Australia paikalla väistymisradalla. Ohjaa Anne Petra, Lappeenrannan Äkillinen urheilu. Valmistautuu 4-5 Tivu, 4-6 Retta, 4-7 Kirin aika 41, 34 ja 5. Kova! Sanotaan kaikille siinä olisi teille hyvä teille. Niin, no se on hyvä, sit saat treenata molempia. Mutta oikeesti vituttaa. Tuo Lilu on vielä oikeesti ihan kiva, niinku, se nyt on kulkenut ihan kivasti ja ihan niin. No mut sit arvaa minkä se myös teki äsken. Nyt se on pelännyt tota keinoa ihan sairaasti ja nyt se teki sellaisen lentokeinon, että hyvää päivää, niin ei varmasti meistä enää ikinä oikeesti. Mie kyllä otin sen uudestaan sen jälkeen ja lopetin sit ja meni mutta